Italian hallitus ei ole oppinut yhtään mitään finanssikriisistä eikä myöskään Kreikan valtion rahoituskriisistä. Keskellä pitkään jatkunutta noususuhdannetta Italian hallitus on päättänyt lisätä valtion velanottoa useamman vuoden ajalle. Kun ennestään velkaa on 130% kansantuotteesta, eivät seuraukset ole kovin vaikeita arvioida. Tämä velkaantuminen on ongelma koko euroalueelle. Voi kysyä, pystymmekö me enää pelastamaan euroalueen kolmanneksi suurinta kansantaloutta, jos se ajautuu raiteilta. Tärkeää on, että kun jatkossa puhutaan euroalueen sääntöjen muuttamisesta, pidämme kiinni siitä, että jokainen maa vastaa itse omista veloista. Yhteisvastuu ei valtion talouksiin sovi. Kun EU:n johtotehtäviin pyrkivä Alexander Stubb puhuu EU-maiden keskinäisestä solidaarisuudesta, eihän hän vaan tarkoita sitä, että me ottaisimme vastuun Italian holtittomasta luototuksesta. Viikon twiitti tulee Ylen TV-uutisten toimittaja Jari Korkilta. Ihmettelen vähän edustaja Pertti Salolaisen kommenttia, että Supo tarkistaa, ketkä pääsevät uuteen tiedusteluvaliokuntaan. Näin se ei kerta kaikkiaan voi mennä. Kaikki valta kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäiville kokoontunut eduskunta, ei päinvastoin. Hashtag Yle Aastuu. Siis toimittaja puolustamassa kansanedustajien oikeuksia, kansanedustajia itseänsä vastaan. Tähänkö on tultu?